Marokko kaatui 1-0. Ajatellaan valmistautumista ja tilannetta tavallaan, monet on tullut lomilta, niin mitenkäs tyytyväisiä valmennusjohto on tuohon Suomen esitykseen? No totta kai siinä oli paljon hyviä juttuja ja joo, ajankohta missä tullaan, mutta siitä iso kreditti pelaajille, että he tiesivät, että tämmöinen peli tulee ja on pitänyt itsensä hyvässä kunnossa ja näki, että se oli, jätkä todella halusi pelaa, se oli koko valmistelut, harjoitukset, kaikki oli hyvä meno ja oli semmoinen, että näytetään mitä me osataan ja erinomainen joukkueesitys, että joo, paljon asioita mitä voidaan tehdä vielä paremmin, mutta tästä se lähtee. Ainakaan taistelutahdon puutesta ei pystynyt valittaa, vaikka ei ole mikään karsintamatsi, niin oli kyllä melkoiset leijonat tuolla Huuhkajanpaidassa. Oli joo, ja se oli, niinku, ja se oli hieno, ja sehän on se, mitä me jokainen fani kaikki haluaa nähdä, ja se on koko ajan kummunut pelaajista, että niillä on se, että ne haluaa pelaa Suomi-paidalle, ja se on oikeastaan se eka asia, mitä kaikki tehdään. Että kun tämä on kuitenkin lyhyt aika valmistautunut, mutta täytyy sanoa, että oltiin hyvin valmistauduttu Marokko, että pojat oli hyvin ottanut vastaan informaatiota ja kaikkea, että siellä oli ehjä kollektiivinen esitys. Kun olet SJK-miehiä, niin pitää tietysti kysyä, että miltä se tuntui, kun oma kaveri ratkaisi tuon matsin. No totta kai, että sehän oli, Matej Radetski teki pienen screenin siihen ja Juhani Ojala pääsi puskemaan maaliin. Se oli hienoa, mutta joo, totta kai hienoa, että pojat pelasivat hyvin, mutta niin kuin tiedetään jalkapallossa, että se vaatii, että ne joukkuekaverit siinä vieressäkin tekee oman hommansa ja kaikki, että se oli erinomainen joukkueesitys. Mitä sitten Slovenia olette sitten ehtinyt? Miten paljon kääntää katseita jo sinne? Joo, totta kai. Ja analysoitu tämä meidän Marokko-peli ja annetaan pelaajille palautteet nyt. Ja sitten perjantaina on taas iso peli, mihin totta kai lähdetään. Ja hienoa, että nähdään täällä paikan päällä. Nähdään Slovenian peli ja päästään vähän ihan lähietäisyydet katsoa, että mitä sieltä tulee. Ja tulee taas tiukka matsi ja onneksi meillä on laaja hyvä rinki täällä, että varmasti tulee jotain vähän sillä. Mutta on hieno katsoa pelaajien menoa täällä. Meidän kerho.